Elton on tekoälypohjainen uravalmentaja, joka auttaa sinua työnhaussa ja haastatteluihin valmistautumisessa silloin, kun sinulle sopii. Elton sopii kaikille: uran alkuvaiheessa oleville, alanvaihtajille, työnhaun tauolta palaaville sekä kokeneille asiantuntijoille ja esihenkilöille. Palvelu mukautuu käyttäjän tasoon ja tavoitteisiin. Voit keskustella Eltonin kanssa mistä tahansa urapohdinnoista. Se auttaa kirkastamaan tavoitteita, tunnistamaan vahvuuksiasi ja rakentamaan selkeät seuraavat askeleet. Elton auttaa sinua myös löytämään uusia suuntia ja työnantajia, joita et ehkä olisi itse tullut ajatelleeksi. Se tukee piilotyöpaikkojen hakemista ja tarjoaa näkökulmia siihen, miten lähestyä kiinnostavia yrityksiä oma-aloitteisesti. Kun haet työpaikkaa, Elton auttaa sinua tekemään mahdollisimman vahvan hakemuksen. Se arvioi, kuinka hyvin profiilisi sopii tehtävään ja antaa selkeät perustelut, mitä kannattaa korostaa. Elton ei vain muokkaa dokumentteja puolestasi, vaan ohjaa sinua rakentamaan juuri sinulta kuulostavan, tehtävään sopivan CV:n ja hakemuksen. Ja kun haastattelu lähestyy, voit harjoitella sitä etukäteen. Eltonin chat- ja äänipohjainen haastattelusimulaattori reagoi vastauksiisi kuten rekrytoija ja antaa selkeää, rakentavaa palautetta. Eltonin kanssa käymäsi keskustelut ovat sinun ja Eltonin välisiä. Niitä ei käytetä tekoälyn kouluttamiseen tai jaeta eteenpäin. Elton oppii vähitellen sinusta, jotta käyttö on sujuvampaa ja mukautuu tarpeisiisi. Voit myös itse poistaa tietosi palvelussa. Tiedämme, että työnhaku voi käydä työstä, mutta sitä ei tarvitse tehdä yksin. Tervetuloa Eltoniin!